Alviakki tuli eilen yksi pullo lahjoituksella. Siinä kaveri ihan pihaan toisi. Vittu kun paskattamaan rupesi. Nyt ja rupesi paskattamaan pottua. Minun täytyy mennä paskalle. Ai ai. Mutta ei katsohan ton mitta. Oi eihän mä tässä jutella kun minä olen paskalla. Oho. Onpa tiukka paska. Kohta suklaajuna tipahtaa pönttöön. Kohta suklaajuna pörähtää pönttöön. Sitten kun minä tulen Kajaanin käymään, niin tuossa painaa sitten semmonen islamilainen liike, niin se painaa semmosia pottukaratarroja. Tarroja, niin minä jaasin niitä tarroja siinä Kajaanissa sitten. Saa kaikki liimalla niitä ympäri mökkiä. Ja näin poispäin. Mikä? Perkele, sillä minä että mikä tällä haissa on niitä saatana roskakorissa, niin noita akan pilluvaippuja. Minä että nyt rupes kyllä ihan jostain tuu semmonen joku semmonen pillu ja ihmeen haju. Pillu ja ihmeen sekoitus. Niin saatana niin akan pilluvaippuja. Kerran muuten niin sattui semmonen homma tuossa niin akan kanssa tuossa naettiin, niin akalla oli menkat, niin se oli se vaippa sinne siellä alushousussa, kun se heitti pois, niin minä sanoin, että no heitä sinne vaan, että nyt naijia, niin se laittuu ne lattialle jonnekin heitti ne housut ja sillä on se vaippa, niin vittu tää Bruno oli saatana sen sieltä repinyt, se oli se repinyt sen perkeleen persen vaipan. Akan pilluvaivan repinyt tuonne pitkin lattioita ja murennellut ja syönyt sitä. On se tuo Bruno perkele! Joo. Emänellä on tuossa synttärit, niin pottu tekee tänne kakkua. Siinä on kermavahtoja. Tuonne alle laitan sitten sillä mansikkahilloja. Nämä kakun pohjat sitten, niin ne kostutetaan tällä patterijungletillä. Ei millään niinku tulla mitään se on tuota ananasta, kun patterilla kostutettaan, että tullut vähän pärinetä siihen kakkujen. Jatketaanpa tästä hetkellä. Joo. Siinä se on nyt. Potun tekemä suklaakakku. Sitten otetaan makuutesti tuosta. Ai ai ai. Se on 5/5. Noin. Ja sittenpä syvän kakkuja ja synttäriksankaria. Läpsytellään kannikka lopulta. Näin. Katsotaanpa sitä tullaan nuuskoa. Nuuskaa purkki. Semmos. Eihän oo avattu. Ei. No, siinä tuli purkki nuuskoa tosiaan. Odensi Goldia. Nyt mulla on kummallekin puolelle on pussit. Toisella puolella on tota rokettia ja toisella puolella Odenssia. Ja tosiaan seuraava tarinanurkka pitää tehdä sitten jaajon toivomuksen mukaan. Niin sohvalla ja nahkasohva ja kynttilän valossa. Niin pitää kahtata minkä tarina minä kerron. No joo, että tarinoita on takataskussa. Yksi on semmonen tappas, missä niin yksi akka oli se ruoski minua. Vittu kuule, on kyllä semmonen savotta siinä, että huh huh. Pitää katsoa sen kerran, kun se ruoska dominanaisjutu. Kaikkea sitä on joutunutkin kärsimään pillun takia, mutta no. Se on sen arvosta, että no. En tiedä, että oliko se sen arvosta, mutta. Mutta se selviää sitten, jos minä sen tarinan kerron. Niin. Mikä siellä on homman nimi? Näytä katsojille persettä. Näytä katsojille persettä. Mä näytän sinun tiukkaa pientä persettä. No ei vittu. Vittu!
Joo, eli minä pian radion tänne, kun sinne on niin paljon nyt toivottu, niin pidetään radio tänne ja onhan tuossa tullut lenkkeiltyä, niin eiköhän sitä muutama urheilujuoma oteta tuossa. Me eihän sinne pari olutta ottanut, niin laittaa mitään. Lenkki kulukkaa paremmin sitten. Puhelinlinja on tänne sitten ensimmäistä kertaa ja sieltä ne jättää numeron sieltä Potturadio omalta sivulta ja näin poispäin. Mutta ei mitään. Palataan sitten radion merkeissä. Näin. Hei hei. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.